Tampereen Tammerkoskelta Messukylän johtavan tien varressa oli ennen vanhaa kuolema hyvin suuri kivi. Legendan mukaan Kalevan poika oli suutuksissaan nakannut kiven tien varteen. Tästä on saanut nimensä tämä Tampereen osa, Kalevan kangas, jossa nyt olemme. Tampereen kaupungin ensimmäinen hautausmaa sijaitsi tuolla nykyisen keskustan tuntumassa Aleksanterin kirkon takana keskustasta katsoen. Se perustettiin 1784 ja sijaitsi itse asiassa Tampereen kaupungin ulkopuolella. Näin silloin jo lait vaativat lähinnä hygienia syistä. Tampereen kasvaessa 1800-luvulla melkoisen nopeakin tahtia tuli tarve perustaa uusi hautausmaa. Alue löytyi täältä melkoisen syrjästä siihen aikaan ajatellen. Ja tämä Kalevankankaan hautausmaa perustettiin siis 1880, niin kuin tuossa takanani olevassa seinässä näkyy kirjoitetun. Viime vuosien alkupuolella oli tapana usein hautakiveen merkitä myös vainajan ammatti tai oppiarvo. Luen tästä Voitto Silverhootin Kalevankankaan historiasta muutaman esimerkin. Erässä haudassa lukee puuvillatehtaan työmies, tamperelaisittain lausuttuna siis. Yhtä kansanomaisia nimikkeitä oli luettavissa muiden vanhempien hautakorttelien kivissä. Orjarin leski, jarrumiehen rakas vaimo, nahkurin sälli, rautatien yövartija, uskollinen taloudenhoitaja ynnä muuta. Vainajan ammatti voitiin ilmaista myös symbolein, kuten merikapteeni ankkureineen ja kettinkeineen ja rautatieläinen siipipyörin. Sotahistorian harrastajia kiinnostanee semmoinen erikoisuus Kalevankankaan hautausmaassa, että täältä löytyy kaksi kaksinkertaista Mannerheim-ristin ritaria. Tässä takanani on toisen heistä hauta. Hän oli ilmavoimien kapteeni Hans Wind, joka oli syntyisin Tammisaaresta. Syntyi 1919, asui Tampereella sitten vuosikymmeniä Hervannassa muistaakseni viimeiset vuotensa ja kuoli 1995. Hän ikänsä vuoksi ei vielä ottanut osaa talvisodan taisteluihin, mutta kunnostautui suurenmoisesti sitten jatkosodassa lentäen ensin amerikkalaisvalmisteisilla Brewster-hävittäjillä. Ja hänet palkittiin Mannerheim-ristillä jo vuonna 1943. Ja toistamiseen sitten noin vuotta myöhemmin, pääasiassa ansioistaan kesän 1944 kovissa ilmataisteluissa.
Wind haavoittui sitten melko vakavasti 28. päivä kesäkuuta 1944, ja hänen sotapalveluksensa loppui siihen. Ja hän erosi ilmavoimista sitten vuotta myöhemmin ja ryhtyi liikemieheksi. Nyt olemme siis kenraalimajuri Aaro Pajarin haudalla. Pajari oli syntyisin Asikkalasta, mutta vaikutti täällä Tampereella muistaakseni 30-luvun alusta lähtien, toimien muun muassa suojeluskuntapäällikkönä. Talvisodan ensimmäinen torjuntavoitto meikäläisittäin ajatellen tapahtui Tolvajärvellä, jossa nimenomaan silloinen eversti Pajari johti hämäläisiä joukkoja, mukana paljon tamperelaisia. Ja sitten seuraava uroteko häneltä voidaan mainita kenties vuodelta 1942, jolloin suomalaiset joukot valtasivat Suursaaren. Alkuvuodesta 1942 jäitä pitkin mennen. Se oli aika uhkarohkea operaatio, mutta onnistui. Ja sitten tämän Pajari toimi siis divisionon komentajana. Vuonna 1944 hän sai kenraali Siilasvuolta ankaran käskyn vallata Tornio, hyökätä siis saksalaisten selustaan vaiheessa, jolloin Suomen oli taisteltava entistä aseveljeä vastaan, Saksaa vastaan. Pajarin johdolla suomalaiset joukot menivät rahtilaivolla Tornioon. Ja tarina kertoo, että onneksi sää oli pilvinen ja näin ollen saksalaiset ilmavoimat eivät päässeet hätistelemään suomalaisten joukkojen kuljetuksia merellä. Tästä menestyksekkäästä operaatiosta johtuen ja sen ansiosta Pajarille annettiin toinen Mannerheim-risti sitten syksyllä 1944. Pajari kuoli vuonna 1949 ja sydänkohtaukseen ollessaan työmatkalla Kokkolassa. Hän oli siinä vaiheessa tai sitä ennen jättänyt puolustusvoimat taakseen ja siirtynyt vakuutusyhtiön palvelukseen. Monet moottoriurheilun ystävät muistelevat suurella kaiholla Tampereella aikoinaan järjestettyjä Pyynikin ajoja. Kyseessä oli siis moottoripyöräkilpailu, jotka ensimmäistä kertaa järjestettiin jo 1932. Sotavuosina ymmärrettävästä syystä ei ollut kisoja, mutta sitten heti 1946 jatkettiin. Ja viimeiset kisat ajettiin vuonna 1971. Siinä vaiheessa oltiin sitä mieltä, että rata oli liian vaarallinen. Sehän kulki Pyynikin näkötornin ympäristössä, muun muassa kulkien läheltä nykyistä Rosendalin hotellia. Ajot olivat aikoinaan suuri yleisömenestys, keräten keskimäärin muistaakseni noin 16 000 katsojaa joka ainut vuosi. Ja mukana oli paitsi kotimaiset parhaat kuljettajat, niin ruotsalaisia, englantilaisia moottoripyöräkuskeja. Ajoilla oli peräti MM-arvo 1962 ja 63. Kisojen monivuotisen historian aikana tapahtui kolme ikävää onnettomuutta, joissa kuoli kaksi suomalaista kuljettajaa ja yksi ruotsalainen. Yksi näistä kuolonuhreista oli tamperelainen Simo Kuustie, joka vuoden 1948 kisoissa tai ajoissa menetti Rosendalin mutkassa pyöränsä hallinnan ja loukkaantui vakavasti.
kuolen sitten pari kolme päivää myöhemmin sairaalassa. Hän oli kotoisin täältä järven sivulta ja noin 20 iältä.